Hyvää huomenta kaikki siellä etänä olevat. Terveisiä täältä Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksesta, salista, jossa meitä on muutama henkilöä paikalla. Tervetuloa tähän henkilökohtaisen budjetin hankkeeseen esittelytilaisuuteen. Meillä on aamupäivällä pari tuntia, vähän runsas pari tuntia aikaa käydä asioita lävitse. Minun nimeni on Päivi Nurmikoikkalainen, olen THL:stä. Tässä vieressä on Iiro Toikka, joka vastaa näistä teknisistä asioista aika pitkälle. Sitten on Ruud Nordbluspaibi, joka twiittaa ja ottaa vastaan ruotsinkielisiäkin kysymyksiä. Ja täällä oikealla puolella on Pauliina Hietaharju, jolle voitte lähettää sähköpostitse hp-hanke@thl.fi kysymyksiä hankkeen rakentamisesta ja mitä nyt teille tulee mieleen. Toivottavasti kaikki sujuu. Meillä on Skypen päässä. Meillä on sitten Sirkka Sivula. Nyt ei varmaan näy ketään vielä. Sirkka Sivula on meidän lakimies THL:stä. Ja sitten, Hei kaikille. Hyvä. Sirkka on Tampereella kotonaan siellä, mutta seuraa tätä keskustelua sieltä käsin. Sitten meillä on Anne-Mari Raassina STM:stä. Hänen kuvansa nyt ei ehkä vilautettakaan. Ja sitten on Kirsi-Maria Malmlund STM:stä, joka tulee avustamaan meille tästä HP-hankkeen hankkeen tavoitteista ja tarkoituksista. Ja hän on Turussa. Et meillä on Turku-Tampere-liina tässä ainakin. Ja sitten on todellakin 107 ilmoittautunutta tähän tilaisuuteen siellä etäyhteyksissä. Mutta ole hyvä, Kirsi-Maria.